studioon. Mulla on lastenmusabändi Siina et Taikaradio ja me keikkaillaan ympäri Suomea. Mutta eihän me nyt tietenkään päästä joka päivä joka paikkakunnalle. Niin täällä Taikastudio-kanavalla sä voit laulaa ja leikkiä meidän kanssa ihan joka päivä ja niin monta kertaa peräkkäin kuin haluat. Ja jos sulla on joku laulutoive, niin pistäpä vinkkiä siitä mulle, niin katsotaan, jos voidaan sun toive toteuttaa. Taikaradion kanssa ollaan myöskin Facebookissa. Käykää tykkäämässä meistä. Ja tavataan täällä Taikastudio-kanavalla uusien laulujen kerran. Laulellaan, kun tavataan. Moi moi!